ajattelemaan. On aivan turha swing päin ryntäillä. Auton alle vaan on katsottava suuntaan molempaan. Vasempaan ja oikeaan ja vielä kerran vasempaan. Niin kuin lapsille opetetaan aikuisen ihmisen. Luulisi olevan viimeinen, joka hätiköi kun harkinta on tarpeellinen. Ei maksa vaivaa elää vaivoin läpi lapsuusvuosien. Jos sitten aikuisena aikoo unohtaa kaiken sen, joka pitää yllä hyvää elämää. Näkisin sen niin, täytyy luottaa unelmiin, toiveisiin ja haaveisiin. Majota ei saisi ajatuksiin itse tuhoisiin, eikä mietteisiin kyynisiin, ei itse säälin seis. On aika pysähtyä ajattelemaan, on aivan turha suin päin ryntäillä. Auton alle vaan on katsottava suuntaan molempaan, vasempaan ja oikeaan ja vielä kerran vasempaan. Niin kuin koulussa opetetaan, pala taivasta voi olla pala maata. Rahan liikkeistä sun tarvi tietää, ei juuta, ei jaata. Muuta mieltäsi ei pääsi olla, voi noin umpiluuta. Koputa puuta, jos sulta mielestäs ei puutu mitään, mikä pitää yllä hyvää elämää. Näkisin sen niin, uskon asia yhteyksiin, energisiin kytköksiin. Kaikki toisiinsa on kytköksissä, eikö niin? Luomakunnan kruunu juuttunut on ego-ongelmiin, joka johtaa eko-ongelmiin ja eko-katastrofiin. Niin seis, on aika pysähtyä ajattelemaan, on aivan turha suin päin ryntäillä. Auton alle vaan on katsottava suuntaan molempaan, vasempaan ja oikeaan ja vielä kerran vasempaan. Niin kuin lapsille opetetaan, hei.